ehtoota, hyvät ihmiset. Minähän oon kotoisin sieltä Savonmaan perukolta Joroosista, Ellinnevan reunalta. Minä oon käynyt kaupungissa milloinkaan, kun minulla ei joku tuo pappatunturi. Velmieshän siellä on ollut jo 70 vuotta ja on vielä menossa naimisiin. Pyysi, että jos tulisi häihin. Pojan paholaiset viritti sen mopon, niin mersut tuli aina peräellä vastaan. Mutta minä valihtinkin tiestä sen keskiviivan, niin ei tarvinnut ketään ohittoa. Ja se vei suoraan sinne kirkon luokse. Siellä kirkossa minun päähän jäi soimaan tämmönen biisi, se mä jotenkin näin. Minun vaan Savonmaan perukoilta tullut, mielentek kaupunkiin, kun en oo ennen ollut. Immeisiä häntiä hurjasti, eihän ne taida elelläkään oikein kurjasti. Immeisiä häntiä hurjasti, eihän ne taida elelläkään oikein kurjasti. Olhan siellä kahvilatti eri katiskoita, eihän niitä mitkään muut huvipaikat voita. Konjakkia minä satsin tilasin, ja 8 viikkoa jälkeenpäin minä vattani pilasin. No konjakkia minä satsin tilasin, ja 8 viikkoa jälkeenpäin minä vattani pilasin. Sitten myö mentiin tuonne Möly-elokuviin. Olhan siellä tarjolla, jos monenmoista huvia. Mut riiuparithan ne sinne kuluki. Hyi hävetti, kun pussailivat ihan joluki. Mut riiuparithan ne sinne kuluki. Hyi hävetti, kun pussailivat ihan joluki. Olhan siellä sitten nuo tanssikekeritti, ja pojat toivat sinne nuo viinalekeritti. No minähän siellä sen jatsin julistin, oikein isoa immesen kuvaa siellä rutistin. No minähän siellä sen jatsin julistin, ja oikein isoa immesen kuvaa siellä rutistin.